Sitä teki aina, kun sinäkin muut. Kremu. Oletko päässyt taas linnasta? Ja aina naama solmussa ja hirveä smile. Minä en ymmärtänyt ikinä, mitä se puhui, mutta mä tajusin silti kaikki. Ja se, mikä tietysti on kummallista, kun ensimmäinen tapaaminen, mitä oli, niin mä olin aika pikku jätkä. Että managiri sanoi, että täällä on ulkomaan eläviä, että nämä tarvii jotain, että no on tuolla hotellissa oli joulu vielä. Ja sitten mä jotenkin käytin vaan mielikuvitus, että okei, mä lähden tuonne kylille vähän kävelemään ja etsin jonkun joululahjan ja hyppäsin pilvilinnaan sitten, putkasin oveen ja jätkä tuli siellä sisällä. Mä olin, että jumala on tuossa jotain poromunapurjoiden kerhoissa, kun niillä oli niitä Lapin vaatteita päällä ja ne oli kännissä, kun peikot siellä kikatti ja käkätti. Sitten mä yritin selittää, että mä oon joulukuppe, joulukuppi, Christmas angel. Sitten ne oli niin kuin, että mulla on odotettu sua. Niin kuin, että. Sitten mä heitin jätkän pöytää siihen, mä sanoin, että Merry Christmas, baby, kun mä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Sitten alkoi nauraa, niin kuin, että jumala on kuullut meidän. Joo, ja sitten alkoi savustus ja kaikki tällä. Sitten sanoi, kuka sä oot? Sitten mä sanoin vaan, että en mä tiedä, sillä on mitään väliä, mutta toivottavasti teillä on pojat kiva. Sitten mä ihmettelin, mitä helvetin jätkiä on. Mä menin katsoin, sitten kun sinne manageri sanoi, niin kuin, että tää on kova rockibändi. Mä sanoin, vittu, mä haluan nähdä, että ne on niin iloisia veikkoja. Menin natsalle, katsoin, sieltä ne oli. Jumala, että rummut oli lavan reunassa ja sitten Lemmy soitti kitaraa. Ja kyllä siihen malliin tykitieteen bändin nimi oli Rockin Vickers. Ja hienosti veti ja ihmetteli, että rummut oli lavan reunalla. Sitten mä aloin kopioimaan niitä tietenkin. Mä aloin, että se on kiva. Sitten kului aikaa, sitten ne kiitteli kaikilla kielillä ja sanoi, että tervetuloa ja niin edelleen. Ja seuraava kerran oli Saapas Rock, semmoinen festivaali ja se oli kesäaika. Ja sitten mä katsoin, jotkut teki saunitsekki ja vittu ne veti lujaansa. Sitten mä katsoin, kuka toi saatana iso kenkä, se oli varmaan puoli metriä pitkää putsia, kun se hakkas sitä lavaa ja potkis tyrkkäreitä. Sitten siinä luki vaan, no moral. Ja moralistolle. Sitten yhtäkkiä lähti juoksemaan mettään kuselle ja kaatui siihen kusille. Ja mä aloin nauraa, että vittu, nämä on villiukkoja. Ja mä menin sitten siihen ja otin handusta kiinni äijä, iso painava ukko. Se kattoi, että kuka sä oot? Sä oot ihan tutun näköinen. Sitten mä sanoin niin kuin, että Merry Christmas! Se kattoi, että oh my god, mitä sä täällä oot? Mä sanoin, kun säkin oot täällä, että mä oon säällä nää kanssa. Oli luotiliivi ja kaiken näköistä. Sitten menin taas puunaakse, jotain se nisti, niin enää varmaan hirveän uhani. Sitten se yhtäkkiä tuli ja skarppinan sitten siihen ja sanoi, että nice to meet you, my priest, sanoi, että me ollaan veljiä ja halas mua ja kaikki tällaista. Ja no ne veti sitten saatanan kova keikka, silloin se bändin nimi oli Motorhead. Ja tuollaista, sitten mä katsoin, että jumalauta, miten hienosti se toimikin, ne äänitti, saunitsikit ja kaikki kauhea laki niillä oli koko ajan. Seuraava kerran mä näin jossain satana aula, vaan jossain isolla moottorilla, mä just pääsin linnasta veke ja mä oltiin siellä keikka. Sitten mä katsoin sitä toista lavaa, niin tää saatanan pitkä kenkä taas heiluu, siellä katsoin tukka heiluu. Sitten se näkee mut yhtäkkiä, Remo, fuck you! Että uusi niin kuin, että Jailhouse Rock, että mä oon päässyt taas linnasta, että kiva nähdä pitkästä aikaa. Ja uusi mikki, kato saatana, ja sit sä potkii niitä styrkkäreitä, kun ne ei toiminut, niin että kun roudarit oli kuselle, ne kantoi toista tötteröä sinne, ja tuli niin vitun viha, niin sit se tsekkasi sitä saunia, niin kuin, ja all right. Että tälleen näin, ei ottanut ketään muita huomioon sit siinä, ja Järvisen kanssa jutteli pari sanaa, että kun se missä mun on ollut, niin Järvisen on linnassa, mä arvasin sen. Sitä näkee niin harvoin. Ja se, että se oli hieno jätkä, se oli vielä, se oli hienoa, kun vaikka puhun suomea, niin se ymmärsi kaikki, mitä mä puhun. Ja se, että se puhuu englantia, mä täysin kaikki, mutta se johtuu siitä, että siinä on sama magneettikenttä mulla, kun mulla on tähti. No, jos ajatellaan näitä hulloja horoskooppia, mitä muut ei usko, mutta se pitää paikkansa, että koska me ollaan kauriita, niin me puoletaan samaa hiileä, se on ihan sama, mikä maa, mikä valuutta. Ja silleen, että silloin tulee hyvä aina, hyvä jälkeen. Ja se oli pelimiä. Se tietenkin kova elämä. Ja riippuu tietysti kaikista, mitä nyt haluaa nähdä ja miten se edetään. Se ei kypällä tietenkin. Toiset elää niin kuin silleen vähän leudosti ja tuolla, että ne kuolee vitu aikaisin. Mutta kyllähän se eli aika pitkä ja teki kovan uran. Ja eikä se ollut mikään saatana linssiluude eikä mikään söpöliini. Että se oli niin kuin semmoinen vanha liiton karski. Karju saatana ja se, että se oli hyvä ukko. Että rauha hänen sielulleen. Aamen.